Hei Mika. Moi. Voitko kuvaa, kun mä sukellan? No, joo. Tervetuloa uuteen videoon. Oo hiljaa, Helmeri. No kuvaa! Me ollaan tänään terminaalissa. Täällä on tänään Winterjamit. No niin, eli täällä alkaa alle 12-vuotias sarja. Tää Helmeri nyt säätää jotain tuolla. Joo, niin täällä on kaikki parhaat ajat. Ja Evertti myös mukana. Ja joo, nyt aletaan. Come on, tsemppi! Benjam starttasta alle 12-vuotiaiden sarjan. Se veti hyvät kicklesit ja briflipit. Mä tosiaan laitoin tähän vaan kohokohdat, niin tässä ei ole ihan koko raniin. Sitten Benjaminin jälkeen oli Scoot Tommi. Ja Tommi veti tosi hyvin kicklesiä ja D-flippiä. Se on tullut Oulusta ja sieltä asti tuli näyttää, miten kisat hoituu. Ja Tommi veti tosi kovaa ja korkealle ja se oli kyllä tosi fiiliksissä. Tokarani taisi olla ihan täydellinen ja kaveritkin oli fiiliksissä. Simo ihmetteli siinä, että miten tämä edes voi olla mahdollista. Sitten oli vuoros Edwin. Edwin ei valitettavasti ihan ländännyt sen vaikeampia temppuja, että tässä on nämä pari vippiä, mitkä se ländäsi. Sen jälkeen oli Ilja. Ilja veti aika hyvän rani, aloitti tuplavipil ja teki tuplahill kicklesiin. Tokas runnissa teki myös backerin. Ja sitten sillä oli myös tällainen hieno buttercuppi tuohon kaareen. Ja Ilja oli kans aika monipuolinen rani, mä tykkäsin tästä kickless late vippi vielä siihen loppuun. Siinä oli friendit fiiliksissä kans runin jälkeen, otti sieltä kopot. Sitten sen jälkeen olikin Evertin vuoro. Everttihan tosiaan voitti nämä kisat. Aloitti tuollaisella D-flipillä. Evertti oli kyllä harjoitellut näihin kisoihin ihan sikan ja se kyllä näkyi tässä ajamisessa. Että se veti ihan sairaan kovaa ja ländäsi kaikki temput ihan täydellisesti. Sehän on sitten vielä niinku, jos osaa jonkun tempun, niin se, että osaa ländää sen silleen tosi smoothisti ja että vauhit pysyy yllä, niin on ihan eri tason juttu. Ja Evertillä nämä temput oli ihan omaa luokkaansa tässä sarjassa. Se oli kyllä ansaittu voitto. Se oli friendit fiiliksissä, otti kopot sieltä kanssa. Ja sitten oli Hugon vuoro. Hugo veti kans tosi hyvin. Vähän backeria ja tollaista. Mä tykkään Hugon ajamisesta aika paljon. Sillä on vähän tollanen isompi skuutti. Ja vähän tollanen niinku striittityylisempi. Hugo oli itseasiassa kans siellä striittisarjaskin mukana. Mut veti tässä parkkisarjassa kans ihan täysin. Ja Hugo otti hyvät runit haltuun. Ekas runissa ei mennyt toi brii, mut tokas runissa otti sen päälle kuitenkin. Ja sitten otti vielä flairin tonne loppuun. Oli tosi kova. Ja sitten vielä yksi tollanen kikkasi. Hugo veti hyvin. Ennen meni alle 12-vuotiaiden sarja. Affe, kuka voittaa? No kyllähän kaikki tietää, että se on Evertti tai Tommi. Samaa mieltä, Evertti on aika ylivoimainen tässä sarjassa. Mä mennä katsoa, saisinko me jotain pelaajahaastatteluja täältä näin. Katsotaan, jos me saadaan. Okei, meillä on tässä Hugo Anhava. Tosi kova tokarani suoritettu. Mitkä on nyt fiilikset? Hyvä. Syytäkin olla fiiliksissä, oli ihan sairas rani, tuli backeri ja flairi ja... Nyt saa enemmän, Hugo saa enemmän pisteitä, teki tuppavilla. Jep, totta. Style pointsei. Mitäs Benjamin, mitkä fiilikset kisan jälkeen? Ihan hyvä. Pistoo, se oli hyvä rani. Kova tänne sitten riisiin tokaan. Se Evertti ei voittaa, siis sit taas kämpi. Meillä on nyt pelaaja haastattelut Evertti Tuure. Ihan sairastava rani, onneksi olkoon. Mitkä sulla on nyt fiilikset? Hyvät. Luuletko, että tulee voitto? No joo. Kyllä mies tietää, se veti tosi hyvän rani. Onneksi olkoon vielä. Et jättänyt tuomareille hirveästi mietittävää. Haluatko antaa jonkun shoutouti? Shoutout Suomen Skuttiliitto ja Finskutter. Sulla on joku uusi sponsori kanssa, haluatko kertoa meille siitä? Mä sain viikko sitten about me. Oota, onko sulla tarraa jossain tää? Mulla on vähän shoutouttaa. Eiku vaan, no niin, jep, siellä on. Veeti on pistänyt skuuttauskaupan pystyyn. Ja Evertti on eka tiimiraideri, joten siitkin onnittelut Evertille. Mut joo. No niin, moro, nyt me ollaan päivitetty tällaiseen mikrofoniin. Meillä on nyt, ei ole pelaajahaastattelu, vaan meillä on tuomarihaastattelu. Meillä on tässä Mestari Järvi. Okei, Mestari Järvi, oliks vaikea tuomaroida tää eka sarja? Ei nyt silleen niinku vaikeeta, että vähän kaduttaa ite lopetti ajamisen, kun kauhean kateellinen olo, että 12 vuotta on parempi kuin minä tällä hetkellä. Joo, on kyllä tosi kova taso. Mitä sanoisit, kuka se veikkaat, että voittaa? Tuomarit voittaa kyllä. Ihan sama mikä lai, tuomarit voittaa aina. Eikö se ole oikeesti silleen, että tuomarit aina hävii, koska joku aina on tyytymätön niihin tuloksiin? Se on kyllä totta, riippuu henkilöstä. Mä luulen, että Mestari Järvi teki ihan hyvää työtä ja sieltä on tullut oikea voittaja. Kyllä siellä on aika monen varmasti voittaja mielessä. Joo, kyllä. Jatketaan näihin kuvia tunnelmiin. Muistakaa tehdä bar twistejä. Joo. Ainoa oikea tempo. Haluatko heittää meille yhden bar twistin? No, yhdellä kädellä. Mestari Järvi näyttää. Ainoa oikea temppu, mikä pitää opetella. Tuolla pääsee jo pitkälle. Skuut Jabe. Skuut alaviiva Jabe.
bängeri, Scootia me näyttää. MP toi Breedlippi. Okei, Laini. Oi, sieltä! Ja kolmas! Oh, sieltä! Let's go! Jatketaan sitten alle 14-vuotiaiden sarjaa seuraavaksi. Ja sitten oli alle 14-vuotiaiden sarja alkamassa. Tässä oli nämä hiitit. Ja siellä oli ekana vuorossa Julius Pihola. Mä en saanut ihan Juliuksen ekaa rania kokonaan, mut sain esimerkiksi ton triplafingeri tosta. Ja se teki kans ranin loppuun Vip Buttercupin, mikä on tosi paha pala, koska siinä on jo niin maitohapoilla. Ja sitten oli Aatu Törmä. Aatu Törmä ländäs hyviä temppuja, sillä oli tosi vaikea temppuja. Mut sillä ei muistaakseni mennyt ihan rani niin hyvin kuin mitä se olisi halunnut. Tässä kohokohdissa ei nyt näy niitä kaatumisia, mutta muistaakseni Aatu ei ihan ländännyt kaikkea. Mutta sitten oli Noam. Noam veti tosi hyviä. Tämä oli niinku tällainen rauhallinen ja niinku hallittu rani. Et Noamilla oli kyllä temput tosi hyvin hallus ja niinku tosi hyvä tatsi päällä. Ja huomasi, että kaveri oli kans harjoitellut aika hyviä. Siellä löytyi tuplahiili ja tuplahiilikiklesi ja buttercuppia. Oliko toi peräti vip-buttercuppi? Ja sitten vielä kikles ranin loppuun. Ja tosiaan niin kuin sanottu, ranin loppuun ihan sairaan paha pitää temppuja. Sitten tuli taas Juliuksen tokasta ranista. Tykkäsin siitä, että se on niin kuin monipuolisia, esim. Full vippiä ja vähän kans heel rewindia. Niin kuin, joo, aika monipuolista ajamista, niin tykkäsin kyllä siitä Juliuksella. Sitten oli Nestor. Nestor veti tosi kovia temppuja kans. Ja sillä oli niin kuin kans tyyliä, esimerkiksi full healia ja tällaisia tyylikkäitä temppuja. Sitten oli Lukas. Toivottavasti mä laitoin Lukas sun nimen oikein, tai mä toivon, että tää on sun oikein nimi. Ja sitten oli Perttu, ja sama juttu Pertulla, mä en löytänyt myöskään teidän molempien Instagramiin, niin pahoittelut siitä. Oli kyllä hyvät ranit molemmilla, et ei sen puoleen. Perttu pisti vähän brievippiin, ja sieltä kaverit oli fiiliksissä. Sitten oli Jarik. Jarik on kunnon tällainen pikkumies, mutta vetää silti ihan täysiä kikleseet, ja niin hyvillä aireilla ländää buttercupitkin ja kaikki päälle. Ja sitten oli vielä tää vika hiitti, ja siellä oli Julius Kitola ekana. Julius veti tosi vaikeet temppu, esim. Vip Rewind Kickless Late heti alkuun, niin aika kovan tason temppu vielä kisoissa tehdä. Ja vähän rewindia ja unless kicklessia. Sen kyllä huomaa, että näillä alle 14V-sarjassa on niinku heti vähän kovempi taso kuin alle 12V. Kävi aika huono check, mulla tuli tallennustila täyteen, mutta mä otin sitten Scootiliiton livestä vielä Alfredin rania, ja tämähän oli ihan sairas. Heel D-flippiä, Vip Buttercupia, kaikki ihan tatsilla. Alfred veti ihan sairaan kovan rani, ja Alfred taisi voittaakin tää sarja. Heel rewindi. Ja oi, ja vielä vippi. Vähän meni pieleen ihan lopussa. Oi voi. Miestä vähän harmittaa toi viimeinen köyny, mutta oli kyllä muuten ihan sairas rani. Hei, video rupeaa olemaan aika lopussa. Mä en kuvannut tuota palkintojen jakoa, mutta tässä on kaikki tulokset. Onnittelut kaikille voittajille ja käykää ihmeessä seuraa jengiä Instagramissa. Pistähän tykkäys videolle ja laita kanava tilaukseen ja ensi videossa nähdään. Se on moro!